Hyvä, kiitos. No niin, tervetuloa myöskin minun puolestani Nasta olla täällä. Tässä istuu minusta katseesta katsoen oikealla puolella, minun vasemman puolella entisiä kollegoani. He aloittivat hyvin, kun tulin paikalle, tuli tänne siksi, että mä puhun läpi ja päähän. Tästä on hyvä jatkaa sitten. Mutta heiltä tämä firma aikanaan sitten jäi ja otin sen sitten johtoon, niin jatkoin siitä eteenpäin. Eli Henri Rautiainen on mun nimi ja toimin lentotunnan johtajana ja ajelen Falcon 7X lentsikkaa. Ja tässä päivän tai illan lopuksi näytän teille vähän meidän toimintaa Etelämantereella. Ja otsikkona on maailman pisin kotimaan lento, 20 000 kilsaa. Eli tämä lähtee tämä lentotoiminta Etelämantereelle käsin, Oslosta käsin. Ja kun me siellä Troll-nimisessä paikassa ollaan, niin se on noin 20 000 kilsaa taitettu matkaa. Falcon on hieno kone, mutta ei siihen suoraan sekään mene. Mutta näin, eteenpäin. Etelämantereesta muutama asia, miksi me sinne, ketä me kuskataan, miten me valmistellaan sitä vähän säästä, koska se on kuitenkin iso juttu sinne päin mennessä skiiveistä, johon laskeudutaan ja muutama sana sitten näistä pelastustoimista, mihin sitä aina pitää valmistautua. Homma sanoi äsken, että 2 tunnissa lähdetään liikenteeseen. No Etelämantereelle ei lähdetä 2 tunnissa, vaan toki ollaan tehty aika paljon duunia, että sinne ollaan päästy lähtemään. Siellä ei monta operaattoria toimi. Meitä on kourallinen ja tämä on suht uutta, että sinne tommosilla laitteilla mennään liikelentokoneella. Sinne sotilaslentokoneella ja venäläisten Antonoveilla tavattu ennen meitä mennä. Siinä on yhden meidän lennon miehistö. Eli koskaan yleensä ei tietysti mekaanikkoa kanneta mukana, mutta näillä lennoilla me kannetaan mekaanikkoa mukana. Eihän siellä pysty pläkkärihommia tekemään, jos jotain sattuu, mutta hän on tietysti, ehkä jos tarvitsee jotain resettejä, tietysti kun tämä on fly-by-wire kone, se on täynnä tietokoneita, siellä ei ole vajereita, muuta kuin tietysti jossain voi olla aktuaattorin päässä, mikä liikuttaa, mutta se on täynnä tietokoneita, niin se on hyvänä tukena mukana ja häntä on siellä myöskin tarvittu, mutta eihän siellä työkaluja sinänsä ole. Ja siellä kun renkaanvaihto on tosi iso operaatio, niin kuin tietysti kuvitella saattaa, mutta otetaan mukaan. Mennään monesti 3 kuskilla. Syy siihen on, että pyritään menemään 3 kuskilla, on työaikaan käytettävissä enemmän. Plus sitten, että jos jotain siellä sattuu, liukastuu, taittaa niskansa tai whatever, niin sitten 2 vielä pystyy sitä lentokoneita operoimaan. Koska että me saadaan varakone, jos meidän kone siellä hajoaa tai kuskelle sattuu jotain, niin se toki kestää päiviä, kenties viikkoja. Siinä on yhteensä 1 meidän miehistö, 4 tyyppiä matkassa. Miksi me sinne mennään? Me palvellaan, JetFlight palvelee nyt tällä hetkellä norjalaisia tutkijoita, Troll-niminen asema, mikä sijaitsee Etelämantereella. Toki me palvellaan muitakin ja jatkosta, kun ei vielä tiedä, ajatuksia on. Mutta tämä on se Troll-asema, joka on norjalaisten omistuksessa Etelämantereella. Tuolta se asema näyttää. Siinä on niitä tutkijoita, automekaanikkoja, huoltajia, säätieteilijöitä, jäätutkijoita ja niin poispäin. Eli se on hyvin sekalahti se porukka, jota me sinne lennetään, mutta aika huomattava osa siitä porukasta on siis niin kuin perinteisen ammattikunnan edustajia. Että siellä on putkimiestä, pläkkäriä, kirvesmiestä ja niin poispäin. Niin kuin kaikki äskeisestä kuvasta nähtiin, niin sitä kuitenkin jonkun verran sitä taloa ja toimintaa siellä on, että tiedemiehet ei niistä huoltohommista missään nimessä itse selviä. Automekaanikko, auton osia roudataan myöskin sinne. Ja kuvassa nyt näkyy, siinä on alhaan norjalaisia, mutta kyydissähän siinä tosiaan liikkuu meillä monia muitakin kansalaisuuksia, että tarvittiin viime sesongilla, kun ajettiin, niin laskee, että 19 kansalaisuutta oli pelkästään näillä lennoilla kyydissä. Siellä on monella maalla tutkimusasemia, muun muassa Suomella. Suomella on tämmöinen ABOA-niminen asema, jossa ei ole omaa kiitotietä, mutta he liikkuu sitten muiden asemien kautta. Se on, olisiko se joku 1000 kilsaa, 1500 kilsaa. Vieressä. Vieressä, niin. Joo. Siinä meidän hieno lentsikka Falcon 7X, 3 motskaria, teki operoinnin meren päällä hieman yksinkertaisemmaksi säädöksien suhteen.
ja on hyvin kyvykäs laite muutenkin. Mä pikkusen kerran sen performanssista kohta. 16 paikkaa. Ja tuosta kuvasta nyt ehkä sen enempää. Siinä on vähän, mihin tämä kone pystyy. Nämä on täysillä painolla nyt nämä lentolähtömatkat sun muuten 1800 metriä, mutta toki me lähdetään sitten pienemmiltäkin baanolta, kun vaan kevennetään painoa. Range tähän on lupaa myyntimiehet 5950 ja muistaakseni se pisin pätkä, mitä me tehtiin, niin olikohan se 5600 mailia, mitä silloin ajettu. Pitkälle päästään siis 10 tuntia plus helposti lennellä. Ja kysymyksiä, mutta mun puolesta saa esittää silloin, kun haluaa. Että siitä vaan. Jotta me sen Etelämantalle voidaan lähteä, koska se on kuitenkin iso meren yritys, niin kuin tästä kuvasta toki pieni kuva ja täällä piilossa, mutta siinä on 2600-2700 metriä mailia. Kun katsoa, kun missä nopea lähtee Etelään, ennen kuin perille päästään, niin valmistautuminen sisältää myöskin laskelmat siitä, että menee yksi moottori kolmesta, jos menee sen lisäksi vielä happi, niin missä on sitten se paikka, missä tehdään päätös, kumpaan suuntaan mennään. Ja jopa jos hävii kaksi moottoria kolmesta, että jää vain yksi, niin siihenkin on varasuunnitelma, että missä kohtaa tehdään päätös, käännetäänko takaisin ja mille korkeudelle mennään, jos tulee vielä hapen kanssa ongelmia. Tämä on siitä jännä lentsika, että sinne siis lennetään tämmöistä long range cruise, joka on 0.80. Niin me lennetään siellä noin 5,5 tuntia. Jos siellä olisi huono sää, mä kohta näytän säästä vähän enemmän, niin me ei mennä huonolla säällä sinne. Et jos siellä olisi joku ongelma, että me ei päästä laskeutumaan, niin me voidaan vielä tehoista ja tai muutamasta seikasta riippuen, niin siellä vielä holdata sen kentän päällä tunti puolitoista. Ja sitten lähtee vielä takaisin kapkaupunkiin, jos ei päästä laskuun. Että tämä on suht kyvykäs kone. Jos me ollaan lähestymässä ja lähtee yksi moottori, jää vaan kaksi, me tehdään kahdella moottorilla ylösveto ja lähdetään takaisin kapkaupunkiin. Kun me lähestytään, niin pinnan, no sun vähän kun ollaan reittipinta lähetty, niin siinä, jos kolmesta hajoaa vielä kaksi, niin me vielä yhdellä lähdetään kapkaupunkiin. Siellä käytetään paljon näitä Antonov-lentsikoita. Antonov, hieno kone, tehty tuossa, kun katsoo länteen, niin selän takana, niin he menee aina laskuun. Heillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Ihan sama, mitä tapahtuu, he menee aina laskuun, koska siellä ei riitä reintsiä enää mennä takaisin. Niin siinä on tavallaan sellainen iso ajatusero, kun mä väitäisin, että se on huono, ja mä väitän, että ne on tyhmiä. Se on niin kaksi eri asiaa. Mutta siinä on se iso niin ero, miksi nyt jotkin niin kuin länsimaistyylisesti ehkä ajattelevat on niin kuin hiffannut, että he haluavat vähän redundancia sinne. Että jos niin kuin hommat menee vähän pieleen, tulee ongelmia sään kanssa, tulee koneen kanssa, niin meidän kyydissä ne pääsee takaisin vielä kapkaupunkiin. Mutta monen muun koneen kyydissä ne menee aina laskuun. Ihan sama, mitä tapahtuu, sinne mennään. Tässä on niin kuin iso ajatusero, mitä lentokoneella pystytään tekemään. Yes, sir. Onko teillä niin kuin mahdolliset niin kuin konemoottorikoneella yleensä, niin kaksi moottori per reitti? Voidaan tehdä tietyn poikkeusluvin. Me ei olla tehty. Mun mielestä tiepaltihistoriassa ei ole tehty. On se mahdollista. Mutta se on monen päivän prosessi, pitää saada luvat. Mutta on siihen löytyy ohjeet kyllä. Etukäteen mitään koulutusta ei ole? Ohjelma on, mutta koulutusta ei. Koulutusta ei ole, joo. Onko tämä kenttä, miten varusteet tosiaan? Paljon jäätä. Ja sieltä on paljon kuvaa, kun niin sä vähän näet, että siellä on siis palo, eli paloluokkaa on saatu oikeanlaiseksi, että siellä on tosi ihan siis paloauto, jonka he on sinne roudannut. Mutta jäällähän me mennään. Niitä tulee ihan kohta näkyy noita. Meillä on myös niin hieno lyhenne ja paljon käytetään nykyään, kun kaksi moottoria vaan lennetään pitkiä matkoja, niin paljon teillä on noin etopsajat näissä. Etopsajat. Mennään kolmella, joo. Että kaksi moottorisella voi lentää yhdellä moottorilla vai kolme moottorisella kahdella. Joo, kaksi moottorisella voi mennä 120 ja sitten tuohon meidän challengeriinkin jo haetaan 180 minuutin etopseen. Joo, kyllä. Tässä on sarjista Search and Rescue, jos ei jotain tarvitsisi tehdä. Nyt kun Euroopassa lennellään, niin täällä on joka paikassa tietysti mulla aina tutkan peiton alla. Kaikki näkee, mitä tapahtuu, mihin me mennään. Jos me sinne mennään, niin tätä ei tietysti ole. Kun me sitten kaupungista käännytään etelään,
niin ei yksi eikä kaksi kertaa, kun lennonjohtaja sanoo meille reitin, että sinne ja sinne pisteelle, niin kuin pohjoiseen. Mä aina tankata, että no ei me lähdetä sinne pohjoiseen. Sitten se niin kuin, no menkää nyt sinne. Sitten vasta, ai niin, tuotte niitä. Lähtee sinne etelään, että se tutkakaatme loppuu hyvin äkkiä siihen kapkaupunkiin. Mutta meitä seurataan, eli kun me lähdetään sinne, niin määränpää troll, tietysti tehdään heille ilmoitus, että täältä tullaan, he laskevat sitä ja milloin meidän pitäisi olla perillä. Sitten on tämä Johannesburgin Oceanic, niin kuin tällainen vanha-aikainen lohkokeskus, seuraa meitä jatkuvasti. Meillä on siellä satelliittipuhelin yhteydessä tämmöisen CPDAC-järjestelmällä, eli kirjoitetaan SNADille tietokoneille ja tieto kulkee satelliittien välityksessä, se näkee missä me mennään. Ja tunnin välein, noin tunnin välein, me tehdään tarkistuksia, missä me mennään, millä lentokorkeudella ja ilmoitellaan paljon polttoainetta ja niin poispäin. Ja sitten siellä on kapkaupungissa on meripelastuskeskus, seuraa meidän toimintaa jatkuvasti. Se ei tietysti hirveästi meitä ilahduta, jos me sitä saatuttaisiin tarvimaan, me on kaukana, iso meri ja näin poispäin. Siinä voi varmaan tunnistaa edes mennyt ystäväni Helsinki-Vantaalta, A.P. Tuominen. Siinä on laiva, joka meitä lähtisi etsimään. Ja nyt kun se mailimäärä on 2650, niin kyllä se sitten hetki menee ennen kuin he perille pääsisivät. Tämä on myöskin heidän huoltolaivansa. Tuossa tulee myöhemmin sellainen kuva. Tämä on hauska, tämä, miten ne tuo tavaraa sinne. Niin ne ajaa siis tuon jyrkänteen reunalle ja nostaa tuonne jyrkänteelle tavaraa. Ja sieltä jyrkänteeltä ne lähtee sitten niillä lumikissoilla ja muilla vetämään niitä pitkiä sledejä. Ja niitä viedään sitten viikkotolkulla lyhyitäkin matkoja. Mutta sinne ne kamat sinne kaikki on tuotu. Ne on Suomessa rakennettu laiva muuten. Se lukee hienosti Finland tuolla laivan perässä. STX Finland. Yes, sir. Antaako amerikkalaiset vielä tutkapalvelua siellä etelämantereen puolella? Me ollaan niin kaukana sitä heidän McMurdo-asemaa, että hei tuonne nää. Anteeksi? Virallisesti. No, ne on kaukana. Joo, ne on kaukana siellä. Siellä on paljon, siellä on tutka-asemia. Tuossa saattaa jossain kuvaskin niitä näkyy, että onhan se niin kaikenlaista, mutta se tutkan kantama kuitenkin, niin tiedetään, että se kantaa suoraan ja maapallo kaartuu, niin loputtomihan se ei. Loputtomia, eikä se meren päällä ole niin ketään. Siellä ei ole ketään, siellä ei näy mitään, siellä ei ole ketään. Tuosta kun lähdetään eteenpäin, tuon näköinen Etelämanneron lentsikan tuosta Eero-Sousta mitattuna, se on hauskan muotoinen, se on iso. Se on iso pläntti, sitä harvoin tulee funtsineessa, mutta se on tosi iso pläntti siellä alhaalla. Tuossa ruvetaan saapumaan alueelle, eli rupeaa ensimmäisiä jäitä näkymään. Ja siinä alkaa varsinainen Etelämannera sitten. Tässä on hauska paikka, nyt en muista sen paikan nimeä, mutta se on paikka, josta ne sitä tavaraa roudaa. Ja jostain syystä tämä on luonnon muova, tämä säilyy siellä niin kuin vuodesta toiseen lähes tämän muotoisena. Tuonne sisään ajaa sen laivan, mistä se äskeinen kuva oli. Ja siitä ne sitten nostelee sinne jäätikön päälle ja rupeaa roudaa tavaraa. No se pysyy jostain syystä niin kuin se suunnilleen samanlaisena, mä en tiedä miksi. Ja kesäsihän sinne mennään, eli talvella, eli tämä porukka, mitä me sinne viedään, niin me ajetaan sinne niin kuin, nyt me tehtiin, monta keikkaa me tehtiin nyt syksyllä, 4 keikkaa on viime kuussa, ja seuraavat 6 keikkaa, mitä me tehdään tietty määrä keikkoa, tehdään sitten taas helmikuussa, ja sitten se loppuu siihen, ja sitten se jengi, joka sinne jää, on 8 kuukautta siellä keskenään, siellä ei käy kukaan. Kelit menee niin huonoksi, ettei sinne mitään asiaa. Tulee kovia tuuleja, näkyvyydet menee huonoksi, pilvikorkeudet ja kylmä ja niin poispäin. Niin ne on siellä keskenään. Niin se aika, mikä me sinne ajetaan, niin se jostain syystä jää muodostuu tähän kohtaan. Tuommoiseksi ne pääsee laivalla siitä ylöspäin. Tässä lähestytään Etelä-Mantereen sitä beissiä. Meni liian nopskaa. Edelleen siellä on noita vuoria, siis näkyvissä se jäätikön jälkeen, missä se beissi on. Ja tässä me ollaan perusosalla, tämmöinen hauska paikka, tämä on tyylikkään näköinen vuoren huippu, niin tässä aina käännetään perusosalta loppuosalle. Kaikki on siis tehdä visuaalisäännöillä, miten oikeasti menee, whatever. Mutta siis silmillä lennetään. Toki meillä on siellä jonkinlaista GPS nähdä, siinä on GPS-lähestymiset, mutta ne ei ole viralliset. Koska sinne ei ole semmoisia testilentosarjoja pystytty tekemään, eikä niitä pystytä hyväksyttämään samalla kuin täällä. Niin se on aina sinne, mennään pelkästään VFR-ssä visuaalikeleissä. Toki me nähdään koko ajan hyvinkin tarkkaan ruudulta, missä me mennään. Mutta tämä on meidän perusosan kääntömerkki.
Siellä se kilti on. Ihan selvästi, eikö niin? Siellä se on. Se on finaalissa, joo. Vähän sivussa kuin minä ja mä tuonne vähän sivussa näkyy. Mutta tuota, siellä se on. Vähän tietysti kun lähemmäksi tulee, rupeaa vähän paremmin näkemään. Siinä on yksi meidän kuskeista. Meillä on vaatetus tuota, sillä tavalla, että siellä on tämmöinen polar-vaatetus mukana. Me ei voida täysiä semmoista tajuttoman paksua pukua laittaa siinä ohjatessa päälle. Mutta me laitetaan tietynlainen varustus siinä jo lennon aikana, kun lähdetään lähestymään. Mutta matkustajat, asiakkaat, niin heillä on täydellinen polar-kitti päällänsä koko ajan. Paksut isot bootsit ja tosi paksut tamineet päällä, mutta eihän me voida lentää sinne. Se on, menee liian hankalaksi lentäminen. Mutta he valmistautuu siihen sillä tavalla, että he on täysissä varustuksissa. Siinä on sitten vähän lähempää se. Kiitos, tie. Se voidaan näyttää tässä ehkä vähän, että se on vähän hankala nähdä, mutta kyllä sitten kun se siihen finaaliin pääsee, niin kyllä se nyt siitä näkee. Ja nyt tuossa on vähän ongelmaksi tekee sen, että kun sitä laskua tekee, niin kun se on pelkkää valkoista. Siellä on muutamia muovikasseja tuolla tota, sivuissa, ne oli peltiä, ne poistatettiin ne pellit. Jos Jeffardhan ei koskaan aja kiitotetta sivua, mutta jos joku muu ajaisi, niin jos ne on peltiä, niin siihen tulee äkkiä vaurio. Nyt kun ne on vaan pampu tällaisia muovikeppejä ja vähän mustaa jätesäkkiä, niin se ei tekisi niin isoa vaurio siihen. Se on sitten, jos mä ajattelisin vähän sivun, niin totta kai mutta pulassa itkettäisiin vaikka mitä, että rapi olisi vihainen. Se on niin kuin normaali, mutta sitten ajatellaan sitä, että se kone ei oikeasti saisi vaurioita, kun päästään pois sieltä. Huuto ja paperityö on kuin sivuseikka, mutta se, että sieltä pitäisi päästä pois. Ja sen takia poistettiin kaikki metalliset reunamerkit. Mutta tosiaan, kun siihen, sitä lähestymistä siihen tekee, niin huomaa niin kuin kuskeista, että se on hieman haastava se loppuvedon tekeminen, kun siinä ei ole mitään referenssiä, se on pelkkää valkoista kaikki. Ei se nyt niin kauhean vaikeaa. Tietysti pitäisi sanoa, että se on tosi vaikeaa, mutta paskanmarjat. Mutta siinä kuitenkin joutuu vähän niin kuin, se on niin kuin se poikkeava siinä, muuten se on aika fine. Miten pitkä tuo rata on ja onko se lingottu? Joo, siis se on lingottu ja sitten se on myös niin groomed, eli sitten tehdään sellainen karhe. Niillä on sellainen vanha karhukin, se on tyylinen vehessä ja millainen lanaa sen, että siihen tulee hyvä. Mulla on kitkoista kohta lukemia. Se on tuota 3 kilsaa, se vähän riippuu aina sesongista, se on noin 3 kilsaa pitkä. Ja aluksi oli 100 metriä leveä, mutta sitten me oltiin vähän niin kuin hukassa 100 metriä kanssa niin kuin siinä loppuvedossa ja muuta, kun se tosiaan oli, se on niin poikkeava kuin mitä me yleensä tehdään, tai kuski tekee. Niin sitten se kavennettiin 80 metriä ja nyt se on stabiloitunut, se on noin 60 metriä leveydeltä. Että se 100 metriä oli meille niin kuin hankala. Yes sir. Miksi sitä voi maalata niin kuin noissa laskettelurinteissä, kun ne menee, niin nehän maalaa siniseksi sen. Siis siinä on keskilinen joskus ollut sininen, mutta siinä on monesti se, että ne tekee sitä, siinä on iso homma tehdä tuo kiitotie, kun me tullaan. Eli sitä lanataan ja harjataan ja karhennetaan ihan viimeiseen tikkaan asti. Sitten tuossa kiitotiella on vielä semmoinen systeemi, että kun siinä on lähellä vuoria, sieltä tulee semmoista snaria tummaa, vähän niin kuin tummaa kiveä. Ja kun aurinko porottaa siihen tummaan kiveen, se tekee reikiä siihen. Eli siellä ne jäädyttää, niin ne poraa ne reijät auki ja jäädyttää ne uudestaan. Niin siellä on niinku, kun ne tietää, että se tullaan parin päivän päästä, niin niillä on niinku hirveä kiire saada se valmiiksi. Ja sitten ne joskus teki sen, ne laittoi sitä keskilinjaa sinne, mutta sitten jotenkin se tuntui hassulta. Me funtsittiin, niinku, ei, että toi vaan niinku ehkä vähän sotkee sitä. Kun sitten se on niin hirveä voimakas kontrasti, se yksi keskilinja siinä ja muuten ihan valkoinen, niin se tuntui meistä, niinku, että ei. Että pidetään sitä valkoisena kokonaisuus. Missä sitä kerosiinivarasto toi ja kuinka se säilyy samassa pakkasissa? Mut tulee kohta hyvä kuva, niin mä, tota, jos mä kerron siinä kohtaa. Joo. Ja siellähän ei ole nyt, kun sinne mennään, niin siellähän on niin tosinastat kelit. Eli nyt kun helmikuussa taas lähdetään, niin siellä on 5-10 pakkasta ja aurinko paistaa Banjosoa. Että se on itse asiassa niin tosi lepposa paikka. Mutta sitten kun se menee se talvi, milloin sinne ei voi mennä. Mutta kesällähän niin se on, ei se ole niin, niin kylmä kuin ehkä ajattelisi, että Etelämanner on. Siinä nyt näkyy saavumme. Tää on vielä niitä kuvia, kun niillä on niitä peltisiä sivumerkkejä siellä, mutta ne on nyt poistettu. Sitten tässä on hauska juttu, kun me ensimmäistä lentoa sinne tein. Ja toi on sinistä toi jää, se on kauniin väristä, se on sinistä. Ja eka lentoa, sitten tietysti kun mä oon lentosaston ylinjohtaja, mullakin tietysti pomo, mutta lentosaston ylinjohtaja, ja sitten mä arvokkaasti mentiin siihen vähän niin kuin tepastelemaan, että no onko täällä on kaikki hyvin ja kestääkö jää. Sitten siihen tuli taakse sellainen kaveri, se oli 8 kuukautta, se oli ollut 3 kaverinsa kanssa, niin kuin ihan hyppi melkein seinille siihen
rautatieto, se on kilometrin paksuus kestää. Jäätä riittää kyllä. Tässä on sitä polttoainetta, eli tässä on se, mikä sen... Onko se neljättä sesonkia? Neljättä tai viidettä sesonkia ajetaan. Niin ensimmäisen sesonkina se oli ihan tynnyreissä. Eli siellä on tietysti siellä on ammattilaiset mekaanikot, siellä on koulutettu bensan jakeluhenkilökunta, niin ne tekee testejä, ne ottaa vesipensat pois ja me tehdään itsekin, ehkä meillä on testerimessissä, me tehdään, kun on se mekaanikko mukana, niin me tehdään testejä siihen polttoaineelle. Mutta se oli tynnyreissä, sitten käsipumpulla, sitten ruvettiin duunaamaan. Pari kautta sitten niin ne laittoi kunnon tuommoiseen suojattuun paikkaan, eli tämän sen kontin teki ihan tätä toimintaa varten, missä on niin kuin kaikki maailman vehkeet, mitä voi ajatella, ja bensan testaussysteemi. Nyt se toimii tosi hyvin. Mutta niillä on hirveä homma saada nämä kamat sinne, kun ne pitää siinä laivaa viedä siihen reunalle. Ja olisiko tästä 300 kilsaa, kun ne vetää sitä siihen sisämaahan päin sen jään päälle. Se on niin kuin 2 viikkoa, kun ne tuo tuommoisen kontin sinne. Ja kun on 2 viikkoa ja 2-3 kertaa telaketjuja laitto, bensasuodatin 2-3 kertaa, kun ne kertoi niitä juttuja. Se on kuitenkin välillä tulee joskus kirvetä pyryjä ja niin poispäin. Se on kova homma niille. Ja tietysti maksaa, mutta se ei ole taas sitten meidän muuten siinä kohtaa. Mutta se tavaran määrä sinne on tietysti, että ne saa roudattua, niin se on niille iso juttu. Kuka se polttoaine on? Vai kenen polttoaine, että se on? Esko vai TV? Se on norjalaista. En tiedä. Joo. Mitä se polttoaine maksaa? Se maksaa paljon, joo. Mutta tietysti se on huomioitu sitten hinnoissa. Ja, siis kallista totta kai, kun se roudataan niillä lumikissoilla sinne, niin totta kai se kallista on. Tämä meidän 7-2 on myöskin siitä heille niin otollinen peli, kun siinä on, me voidaan kuitenkin tankata siihen 31,5 tonnia paunaa polttoainetta. No se on ihan sama, mitä voidaan tankata, se on isot koneet ottaa moninkeltaisesti sen. Mutta pointti on se, että kun me lähdetään sieltä poispäin, niin ei tarvitse tankata kuin noin 10 tynnyrillistä. Eli se aika pieni määrä, 1500 litraa, 1800 litraa maksimissaan. Koska niillä on hirveän hyvä roudata se polttoaine sinne, niin me ei tarvitse ihan kauheasti ottaa takaisin, koska siinä on, se pystyy kantamaan polttoainetta toi meidän letsikkö niin hyvin. Ne tykkää siitä. Onko tuo kolmannen turbomoottori? Oh, Basler. Mistä se tonne lentää? Se ajaa kotimaan lentoon sisäisesti. Se on siellä veisattuna. Joo. Niitä on useampia siellä. Joo. Se on ennen kanadalainen firma, joka... Nyt en sovi muista sen firman nimeä, mutta... Ne on siellä veisattuna sen niin kuin kesäkauden ja sitten ajelee sen aina huoltoon ja pois takaisin Kanadaan niin kuin kauden aluksi ja kauden lopuksi. Onko se sellainen kemarureppi? Anteeksi? Kensuori-varustuksessa olisi niin taitaa olla. Joo, on. Joo. Joo, suksessa, suksilla on joo. Kyllä. Yksi entinen suomalainen kolme sillä firma. Ah, niin, no. Niin, joo, mä kuulin muuta jutun. Aivan, joo. Oh, okei, okay. Joo. Siinä on maailman kauniin lentokone. Ja siinä on vähän tarkempi kuva sitten siitä. Ja sitten siinä on Finnohteri kanssa. Niillä on tosi paljon sitä liikennettä siellä, siis kauniilla kielellä, kun siellä on nyt beissejä niin paljon, niin siellä sitä liikennettä on niin kuin aika paljonkin. Siinä on vähän sitä kiitotien näkymää, kun lähdetään liikenteeseen. Heille aina kauden alu, tämä slaidi, miksi se lukee nyt vähän tuossa ylhäällä, niin me pidetään aina kauden aluksi heille koulutus koko sille henkilökunnalle, niin kuin meidän kalustosta, pelastustoiminnoista, missä on varauloskäynnit ja pälä. Ja radiopuhelinliikenteestä, niin aina ennen kauden alkuun me pidetään koko sille henkilökunnalle koulutus, jossa näistä asioista puhutaan. Me koitetaan heille kertoa, niin kuin, että se kiitotie ihan oikeasti on kriittinen. Vaikka tuo on maailman hieno lentsikka, mutta sen fillarit aika snadit. Eli siellä ei niin kuin, epätasaisuuksia ihan hirveästi saa olla, koska se on pienet pyörät, millä siellä liikutaan. Ja toki he haluaa sieltä illaksi kotiin saunaan, niin toki he pitää huolta kiitotiestä meille sitten. Se on heidän etunsa. Yes, sir. Tuulitiedot ja no, mahdollisesti ilman paikkia, UMO ja Service Wing, onko joku radio toisessa päässä vai teistä ihan ominokkiin? Ai niin, nyt nekin on tuossa toisella koneella. Nyt meni näin.
Ei mennä ominen nokkinen. Ominen nokkinen me. Mä joudun nyt tekemään tämmöisen liikkeen, olen pahoillani, mutta mä näytän tämän, kun tää oli vähän yllätys tämä tietokoneshow tässä, niin mä näytän teille pieni hetki. Eli siellä on Kapkaupungissa tai sitten paikan päällä on meteorologi. Ja me saamme sieltä yllättävänkin kattavia tietoja. Näkyykö? Joo, hyvä. Tuolta noin. Eli me saamme ennen lentoa jopa... Nohkamu. No, haista itse. Nyt tää tekis näiden tempun mulle, se oli, mä katon löydän. Mä en tähän kauan tuhlaa aikaa, jos enää rupee löytyä tästä Tuohon meni aikaa, niin mä sanon lyhyesti, mistä on kysymys. Eli me saadaan satelliittikuvat siitä kelistä, missä näkyy satelliitti koko alueelta. Sitten me saadaan sieltä erittäin tarkat taffit ja metarit. Ja se, mikä siinä on poikkeuksellista meidän taffeihin ja metareihin, on se, että joka ei ole niin mikään ikäjuttu eikä iänsä juttu, on se, että ne antaa myöskin arvion siitä, että saako tulla. Eli ne antaa suoraan sanoa, että landing conditions good, moderate tai jotain muuta. Eli se meteorologi suoraan suosittelee, että tuutteko vai ette. Toki kippari aina, ei yhtiö, vaan kippari. Yhtiö avustaa, tekee päätökset, mennäänkö sinne vai ei. Mutta joo, ehkä me ilmoitetaan, että milloin me tullaan, sitten siihen tulee taffit metarit siihen ikkunalle. Sitten sieltä tulee sen alueen, ja ne kertoo ilmanpaineista, miten ne liikkuu, sieltä tulee todella tarkat säät. Ja sitten vielä pari tuntia ennen lähtöä, niin sieltä tulee viimeiset satelliittikuvat. Ja... Et se on kyllä tyylikkäästi hoidettu. Nyt mä tarvitsen jonkun viisaamman tänne, joka saa tuon kuvan toimimaan takaisin. Siinä on pari slaidia vielä, tai kauan enää kestä. Niin Ja nyt viimeisen reissulla, kun oltiin siellä, jossa oli ihan kohta, niin viimeisen reissulla, edellisen reissulla oltiin siellä, niin siellä oli 1-2 tuulet. 75 solmua jostain suunnasta ja näkyvyys, nenää pidemmälle ei näkyy. Se tiedetään, kun se tulee se huono keli, että se ei tule näin, vaan se näkee jo niistä ennusteista ja niin poispäin, mutta sitten kun se tulee se huono keli, niin se tulee se huono keli. Ja tosiaan me mennään sinne, että siellä on, mulla on määritelty oma minimi, toi MSA sinne, jonka alle me ei lähestymistä aloiteta. Jos ei me siinä päästä niin visuaalinäkyvyyteen, joka on tosi korkealla, en nyt sano mikä se on tässä, että kukaan ei tarvitse siihen, mutta se on tosi korkea. Ja sen alle me emme mene. Jos ei me siitä nähdä, niin takaisin Kapkaupunkiin. Ja se toimii vielä silleen, että se kuski, minä tai mun kollegat, niin me ei mennä sen alle. Ei ole mitään syytä. Saako sitä jotenkin isommaksi? Esitys, minä olin siitä vielä. Ja meillä on tähän Trafin poikkeuslupa, jos me hirveästi hölmöillään, niin Trafihan sanoo, että pysykäähän Tukholmassa, älkää menkö kauemmas. Että kyllä me koitetaan tämä kunnialla hoitaa. Plus sitten sieltä asiakkaat ei paineita tule muuta kuin, että homma on turvallista. Siksi he meidät sinne haluaa. Urheilu ne voi harrastaa kotonakin. Tässä on kitkoja. Eli 40 kitkoja siellä useimmiten saadaan. Joka on ehkä vähän yllättävää jäävaanalle, mutta 4 kypää. Siinä on sitten seuraavaksi semmoinen suomalainen pomo, jossa katsoo, kun siellä maksaa voi enää palkkaa, mutta pitkä, liian kauas matka. Joo. Hyvä. Olisiko ollut vielä kysyttävää? Onko teillä? Joo. Tuo kone sertifioitu erikoisesti minulle eteenpäin on. Eli me vaihdetaan truut siellä sitten koko järjestelmä tietyssä vaiheessa. Joo. Aikaisesti.
Joo, siis mehän ollaan siellä tuntipelillä, että me ei koskaan panna virtoa siellä pois. Ei puhuta siitä. Eli teillä on niinku apua sitten no-code? Anta sanot uudestaan. Apua, teillähän on apua. On, joo. Se on apua no-code. Ei puhuta siitäkään. Siis siihen, tähän toimintaan sisältyy tuommoisia pieniä haasteita, se on totta. Meitä on muutama firma, jotka on katsonut, että ne haasteet on semmoiset, että me voidaan ne ottaa, niin on kuitenkin funtsittu, mitä niillä voidaan tehdä. Saadaan sen sitten virta, puhallusta sinne takaisin saataville. Käytti identtiä, niin onko siellä ei updateata. Ei tarvitse updateata, joo. Ei ole tarvitse koskaan tapahtua. Tuosta ihmisoikeuksien alle menemisestä on surullinen esimerkki takavuosilta. Joo, näin on. Et me ollaan koetettu pitää lentokori silleen kovana, että me ei heilutella, me ei tehdä mitään näkemiä lentoja kentän päällä, me ei vedetä nopeaa 25. Ei tehdä mitään semmoista. Me ollaan sovittu tämän tilaajan kanssa, että lennetään niin kuin lennetään siis isoa matkustajakonetta. Kaikki ohi sen ei kuulu bisnekseen. Ja kun me se tyylisiä pidetään, niin meillä on duunia, koska kaikki ei tee. Joo. Joo. Mä jotain siitä tiedän, mutta joo. Heillä oli kyllä haasteita siinä muutenkin. Heillä oli vähän haasteita, joo. Niin, joo. Kavereita toimiko mitä ne moittiin, kun se kumattiin mun. Näin on totta. Mikä Ukrainin lämpötila, missä siellä on ollut? Mä muistan Ukrainin jostain, että Etelä-Mantereella on virattu kylpi lämpötila maapallolla ja se on miinus 88. Se lentsikan käynnistys oli muistaakseni miinus 40 ja oliko se 42, kun se on käynnissä. Semmoisia on ne minimilämpötilat, mitä se lentsikkaa saa pyörittää. Mutta me mennään sinne talvelle, joka on heidän kesä, eli siellä on noin 10. Joo, se on ihan fine. Hyvä, kiitos kaikille oikein paljon.